Ja nyt alkaa joka viikko toistuva kotilääkäri nurkkamme. Ja meillä on täällä paikalla erikoislääkäri Jorma Mengele. Tervetuloa. Dankeschön. Luovutan puheenvuoron. Ja. Wir haben hier Ernst Ranke aus Ostberlin. Meillä on tänään täällä potilaan Ernst Ranke-niminen henkilö, joka on kotoisin Itä-Berliinistä. Es gibt etwas Besonderes. Hat ein bisschen Kopfschmerz. Hänellä on vaivanaan sinänsä vaaraton, mutta kiusallinen päänsärky. Ja. Der ist Ruf. Jorma kaivaa esille isohkon ruutan. Ernst ist keine Rosenlebenladen. Tähän operaatioon emme tarvitse tällä kertaa puudutusta. Hier haben wir Reis! Ja! Scheiße! Außen! Ja!